niin, tämä Jella tässä taustalla ilmeisesti on vähän niin kuin osa-aika eläkkeelle. Joo, kyllä. Tällä hetkellä rupeaa löpsyä hiipumaan, että on jäämässä pois tuotannosta. Mutta on tehnyt Suomen ennätyksen ja Euroopan ennätyksen tässä muutama vuosi sitten. Kerrotko tarkemmin siitä? No joo, kyllä. Oli Suomen ensimmäinen 200 tonnari ja sitten ohitti myös Euroopan 200 tonnari tuotannossa, että nyt on Euroopan niin ykkönen. Ja nämä Jellan ennätykset on edelleen voimassa? Joo, ei ole kukaan ohittana vielä tällä hetkellä. No tämä 200 000 kiloa, kerropas mitä se tarkoittaa? 200 tonnari siis, mitä se tarkoittaa? No elämänsä aikana löysi enää 200 000 litraa maitoa. Se on melko paljon ilmeisesti. No kyllähän se on, kun 100 tonnariakin pidetään jo ihan hyvänä saavutuksena ja tämä on kaksinkertainen määrä siihen. No mitenkäs nyt sitten Jella vielä lypsää jonkun verran, mutta sinä olet luvannut jotain Jellalle. Ja mitä olet luvannut? No se, meillä on eli ikäinen asumisoikeus luvattuna Jellalle sitten, että vaikka ei lypsä, niin saa olla niin kauan aikaa, kun kerran töppönen nousee ja pystyy olemaan tuolla pihaa tuossa. Jella taitaa olla ihan tyytyväinen elämänsä tällä hetkellä. Kyllä. Erittäin tyytyväinen. Äsken tuossa taas jotain syyväkin heinää. Ja... No niin, nyt on tämä lepovuoro ja merehtiminen sitten käynnissä. Se voi sitä vähän olla pitkälläänkin välillä. Kyllä, sitä jo tällä iällä päästö jo pölkötellä välillä. Mitenkäs nämä helteet, niin onko se Jellaa haitannut? No kyllä se nyt tässä kovilla helteillä on päivät ollut sisällä ja yöt ulkona. Että sen verran on armahettu. Ei tarvitse tulla helteessä paahteessa kovin, 30 asteen paahteessa olla päivällä. Se olisi ollut tupamiehenä päivät. Hyvin rauhalliselta vaikuttaa. No kyllä, se tämä ikä on jo siinä, että on rauhallinen lehmä jo. No, paljonko täällä on jo ikää? 19 vuotta täytyy tässä keväällä. No se on jo varsin kunnioitettava ikä. Kyllä, erittäin harvinainen. Tämä ikäisiä lehmiä on kyllä erittäin vähän